Se on herpestä. Pölärin juuri tuolta sittarista. Piti hakea paketti läskille. Kun joku oli lähettänyt jotain. No, tulin maistelemaan. Mitäs täällä on? Sokolader Brokkeri vai mikä tää on? Kuromsmei vai Doomsday? Tällaisia mustia kalakattajia. Hienonäköisiä suklaita. Tulee mieleen vähän nämä Maija ja Inka tyyliset. Ei se nyt ihan tarkemmin. Sellaiset kuvioinnit kuitenkin. Mm-hmm. Valmistaja taitaa olla Car Letti, eli Autoletti. Aika... Onko tämmönen... Voi vähän osittaa mieleen joulukonvehdit, mutta paljon parempia. Minun mielestä. Siinä on niin kuin rommin makua pitäisi olla. Oh. Rusina puuttuu vaan. Olisi rommin rusina. Kyllä. Sanotaan, että 4,5-5. Oho, sinä tykkäsit. Minä tykkäsin. Minulle tuo ei ollut oikein semmoinen. Tää jotenkin oli ihan pelkkää maitosuklaata. Se on vähän semmoinen. Se on tummaa suklaata niin. Sinne päällä. Mä jotenkin tykkään sit. Siirretään niitä pois siitä, että ne tuu uudestaan maisteltua. Siirretään pois. Onko nämä on ne jotain samoja mitä? Eikö, ne on vaan siinä mitkä on ne, nämä näin. Niin nämä on. Joo, kyllä. Minä siirrän tätä vähän, ettei se tuntuu. Okei, siirrytään. Nannaan. Inger Kukie, eli piparia. Otetaanpa tukka suuhun. Vähän jännä, kun ensin rommia ja tätä sitten. Niin tulee tästä tämmönen joulune mieleen. Se on 2 kuukauden päästä on joulu jo käsillä. Joo, ja käsillä. No onneksi saa edes kerran vuodessa pipaaria. Kyllä tää on ihan hyvä tämmönen... Hyvä editioni. Sanoisin. Joo. Mä menen roskana tuohon. Syö vaan patukka loppuun. Ei mene ihan hauvaan lakoa. Ihan paksu. Kaikka... Mä sanoisin... Ne tummat patukat on vähän liian paksuja. Niin, niinhän ne on. Ei kaikki kuulema. Minä olen tämmöisen yhdeltä asiantuntijalta sanonut, että ei ne kaikki ole niin isoja, mitä sanotaan. Tämä on se 4/5, mä sanoisin. No niin, kyllä tykkää tuosta piparin mausta. Niin. Ei ollut lika, ei kun täyt, ei kun mikä pipari. Oli puhdas ja raikas pipari. Joulun tuoksuinen kuin uunista tullut. Joo. Jotain nyt jotain väliä, jotain muuta. Muutenkin on väsyttä ja huono olo, niin sitten tämmösiä. Näytä kameralle. Vähän niinku watch up, mutta ei ihan sitten kuitenkaan. Laita sitä korkkeet, ei valu käsille. Sitä pystyy ottaa sormen päähänkin. Sormeensa on ottanut wasabia. Kannattaa nyt melkein ottaa varmasti sormen päähän, koska niin saattaa tarttua lusikkaa ja sitten tarttua... Hyi, helvetti, tämähän se jaltaa persen reijät. Hyi, lämmin wasabi, en suosittele. Pitäisi vielä syy. Sormen päähän näitä kameralla, kun pistät ne. Hyi, kuka tänne on lähettänyt? Nyt tulee kaukalo. Hyi, kaukalo Pekka kylä. Mikä tuo pikku tipaapi, vähän enemmän niin voi. Maistuu vähän sinapilta. Tää on kauhea haju, oli pakko laittaa nokka kiinni. En tykkää. No on tässä tulisuutta. Tuo oli ihan hirveä hajune. Se varmaan kun laittaisi jääkaappiin, niin se jotenkin muuttuisi. Ihan. Tää kyllä saa ihan
16/5. Oli tää kuitenkin maku oli ihan ok, mutta en, hyi. Hyi. Mikä? Hyi. Tämmösiä alkomahol. Ei se oo alkoholia. Underperkki. Ei ole. Se on yrttikippoja. Se on yrttijuoma, joka on niin terveellistänyt. Oletko nyt ihan varma? Olen. Et googlettanut. Joo, kyllä mä itsekin tota on maistanut tota videota. Tää on ihan kuin jossain puistoäijien pussissa. Ei tentä, se on yrttijuoma. Ja minä oon ihan kohta 3 vuotta ollut juomasta, eli tuon meinaa tehdä kepposta meitä. Mikä se on se tanskalainen, vähän samalla fontilla se katkero? Se katkerotyylinen juoma. Ihan hirveetä litkuutta, vähän samanlaiset. Tästä tulee mieleen ne munkin tipat. Niin. Pitäisikö ne yrttiä kanssa? Niin, mutta lusikkaa sieltä. Lusikkaa? Oletko sinä testannut? No, olen testannut kyllä. Tää voi ihan reilusti voi pistää. Että niin se. Ei oikein pysty kallistamaan. Meina tip, no niin. No, yskän lääke tulee hyvin vahvasti mieleen. Se on vähän sellaista. Underberg. No. Sanotaan, että on sitä pahempiakin litkuja tullut maitella. Ei tää kauhean paha oo. Jos vaikka jois, niin tän heittäis vaikka jonnekin vodkaa. Tää voisi olla semmonen 4/5. Ei tää nyt ihan paha silleen. Oho. Aika hyvä tämmöseks yrittijuomaks kuitenkin. Ei ollut paha. Ja se väri oli vähän just semmonen yskänlääkki kautta salmiakki kossuun värinen. Jaapanilaista. Ja nyt varmaan ei tuu korona, kun on kurlautettu. No, otetaan jotain muuta. Turun sinappia, oluen makuune. Mitä ne kehtaa laittaa? Joo. Kyllä, kausimaku. Ai nyt on niinku joulu lähestyy, niin tarvii saada känni, ettei tätä ressiä muuten kestä. Niin kausimaku joulut uimää. Ollut sinappi. No niin. Oli ihan pakko ostaa, kun tommonen löytyi hittarista. No tää on vähän niinku se yleensä ollut se musta osa aika vahava. Ei tuo hirmu vahava mun mutta siis se mustahan on niin, mun mielestä. Siellä on tommonen luikku. Kun minä olen luikku. Tää on aika makea. Mm-hmm. Ei mulla kyllä ollut tukkuja tästä. Ei kyllä tullut minullekaan. Tää on vähän jännä. Ei oo, no vähän semmonen kotisinappi tyylinen. Mutta ei niin ruikku. Eikä niin makea. Mm-hmm. Oi väärä aika. Tää pitäis testata makkaraa kanssa. Ei tää nyt mikään pahaa, mutta ei tää mikään kyllä hyvääkään. Mä sanoisin, että ehkä 2,5/5. No niin, semmonen puolivälin. Niin, semmonen keskitasotuote. Voi hyvänä aika näitä. Täällä vaan pahenee. Kyllä kun tuo hampaattoma tietää, niin aina se kiduttaa. Otetaan välissä ehkä sitten. Mikä tää? Tää ei vaikuta. Se ei oo tulista, ei ole. Siellä on jonkun makkaraton esillä. Ja soosit tullu makkaraa. No niin. Tämä on brown sauce, ruskea kastike. Englantilaistyylinen joku mauste. Se on vähän kuin Bealla ollut vähän ruikkutautia. Löysää kakkaa. Makee ja semmonen niinku vähän niinku mikä voisi sopia johonkin grillaukseen. Joku pihvin kanssa tai. Niin. No vaikka joku makaronia ja makkaraa tai. Kyllä toi toimii ihan hyvin perunankin kanssa. Että. Niin kyllä, tää perunamuusin kanssa ja lihatulla, niin ihan hyvä.
aika makkea. Sanotaan 3/5. Nonni. On niin se näistä makeista soosseista ihan semmonen mukava. Ei hirveesti kyllä ei tekisi mieli tykkäisi sellainen... Horotella, että... Niin, silleen kohtuudella. Otetaan fasupala, mini. Se on paremma lakritsi. Paremma lakritsi. On tää aika mini. Onkohan korona niinku katkassu fasujenkin palan koko. Niinku politiikot, nyt on niinku jotain tehtävä. Niin Fatser on tuumannut. Nyt leikataan fasupalat. Vähemmän sisältöä, enemmän rahaa. Kyllä tässä vattu maistuu. Itse maistuu siinä enemmän ton lakritsi, että niin. Kyllä tää on... Tääkin on just vähän semmonen, ei nyt ihan on minun kuppiteetä kyllä oikeestaan, että mun mielestä ehkä parempi olisi jompikumpi ainoastaan, että tää vähän, mun mielestä tää ei ole, sekoitus ei toiminut ihan niin. Tääkin ei oo tasoissa nämä mautat. Semmonen 2/5 nyt kyllä saa tämä fasu. Mutta eipä menny masu sekaisin. Voi helikuta, noita ei edes uskalla katsoa. Otetaan tätä niinku miedommasta lähtien, tätä niinku PPQ sauce, smoky hickory. Tuleekohan tästä hikka? A sweet and smoky taste sensation. Eli huomaa, että minulle on maistunut, kun minä olen sen käyttänyt. No kyllä, täällä on joku, että shake before use. Se on vähän niin kuin käsi käy. Minä olen sitä näköjään käyttänyt, että niin mulle on maistunut tuo soosi. Kyllä, Santa Maria. No, on kyllä tyykkä. Vähän kun oli joku oikein turpeiset ja savuiset viskit, niin tää kyllä pesee melkein nekin mennyt. On aika. Minä tykkään savun mausta, niin se on hyvä aina kaikki. Kerähtänyt savu sauna. On aika miellyttävä. Siellä on, se tulee vähän se tujakka savu, mutta sinne tulee semmoinen makkee. Itse tykkäsin riisin päällä pistää tuota, niin oikein maukasta. Tää ehkä voisi olla semmoinen aasialaisen ruoan. Tää on American style, mutta mun mielestä tää vähän sopisi semmosia vaikka kananuudeliruokiinkin. Mm-hmm. Vähän jotenkin kierrolla tavalla tulee ehkä mieleen vähän soija. Mä oonkin niin kierro. Mä oon tykkää itse yhtään. Mutta mä oonkin niin kierro, että jollain, joku kierro ei... Joku semmoinen jännä, kun joskushan ne on aika semmoisia voimakas semmoinen jännä, vähän kuin joku vahva sieni tai semmoinen jännä siinä soijassa jossakin versiossa, niin se on vähän joku semmoinen jännä, ehkä se vähän semmoinen samanlainen, se tuo savu jotenkin tuo vähän mieleen sen. Niin. Oikein vahva soija. Soijaa pukkaa. Rice fusion Peking duck. Rinklesin tämmönen erikoisversio. Niin, riisisekoitus. Fuusio, yhtiöfuusio. Kyllä on taas niinku katettu pöytä täyteen. Tai sanotaan, että palli on täytetty, tämä pitkä jakkara. Annanko mä tulen muuten mitään arvosanaa tulle smoke hikkorille? Jos en antanut, niin sanotaan 3/5. Kelatkaa, sanoiko. Minä luulen, että en sanonut. Minä pistän laput silmille ja lähden unten maille. Ringlessä se on, oikeastaan tuoksu on vähän... Ei oikein tuoksu oikein välttämättä aina miltään. No, kyllä tästä niinku tulee... Vähän Kiinan keittiö tulee mieleen. Kyllä, tähän sitä soijaa päälle. Kyllä. No mä pyyhkäsit kainalotta vähän soijaa päälle. Mä sanon, että tääkin on semmonen 3/5. Ihan ok fuusio. Mutta ei näitä ihan hirveesti. Tässä on joku jännä mauste myös. Kun vähän ottaa enemmän, niin jotenkin huomaa. Niin se on, se on varmaan se Pekingin ankkamauste. Joku ankkamauste siellä on. Ankka se varmaan siellä potkii. Otetaan vielä täältä näitä Feria crackers with garlic and pepper, eli tämä taitaa olla valkosipulia. Kameralle, että pakettiakin. Oletteko te maistaneet? Minä en. Crackers.
mieto alkutuntuma, mutta sitten vähän rupeaa sipulimakuakin tulee. Vähän semmoinen kuin ne levitteekin, vähän samaa tyylinen. Ja mitä voi laittaa. Tämmönen. Ei mikään voimakas. Ennemmin näitä mä kyllä ehkä syö kuin noita riisiä. Ja mun mielestä tuossa oli hyvä, että siinä ei ollut liikaa ei ollut suolaa sitten noita täyteen. Ei kirvele ikeniä, kun ei ole liikaa suolaa. Sanotaan, että toikin on nyt on, no, on ehkä joku 3,5 vuosi olla. Tää on jotain. Onko tää joku ensimmäisen maailmansodan granaatti? Sokka on vedetty irti jo. Sokka irti! Ja Smurfit oli itse. Sokka irti! Mitä tää on, limeä vai? Joo. No täällä on kyllä niin savut ja kaikki sekaisin, että... Hajusta en osaa sanoa mitään. Oliko kimprakata? Tätä musta etelää. Jaa, se on aika raikas. Sanoin sillä, tää sopii kalaruokiin, lohi, kirjolohe, tilliä päälle. Varmaan uusien pottuikin kanssa meihin. Kyllä tuommoinen melkein... Tää on aika semmonen monikäyttöinen. Niin, kyllä, voi laittaa minne vaan. Niin, pistää vähän sen, niin tulee vähän raikkaa. Niin, kyllä. Että, jos on liikaa pippuria mennyt, niin varmaan neutralisoi. Sanoisin tuo, että semmonen 4/5. Eli me on aika semmonen mukava. Ja kesälläkin, jos hikkoilla, niin tuotahan voi laittaa vaikka veteen. Joo, niin laittaa mä oon pistänyt vissyveteen sekaan tuota niin. Noin, niin oikein hyvä. Ja vaikka sitruuna ja sitten ihan teehen minä voisin suositella. Jos on flunssa, niin inkivääriä limeä. Inkivääri, limeä, sitruuna, hunaja. Se on aika hyvä se koulutus teehen. Joo, no se on arvioitu se. Chicken risikaku. Maistuisiko risikaku? Tääkin on sour cream ja onion. Tätä en ole muuten maistanutkaan vissiin. Etkö ole? En tätä makua. Joo. Vähän risikakuut on ihan tuttuja. Neutraali tuoksu. Mitä tuttu sun tuntuma? No, on vähän kuin ajan, kun olisit tämä alkupurema on kuin kengän pohja, mutta sitten tulee makua. No, monet ikot muuten kengän pohjaa syö. No, ei monesti, mutta vähän on semmoinen kuin kuiva. Oh. Ei näe ihan kisalake. Oi voi. Kato, mäkikaivuro televisiossa. MacGyver. Ihme mies. Hampaat on läsikä. No, joo. Sanotaan 2,5. Laittavisi. Ei tää nyt ihan... Se tarvii aina, no tarvii aina päälle jotain. Niin, joku metwursti, niin sitten. Ja juusto on, mutta jää kyllä ihan... Joo, kun on histamiinia päälle, niin sitten. Joo. Tää voisi olla nyt joku tulisen neutralisoija. Jätetään siihen turvavyöhykkeelle. Koska pahimmat on edessä. Täällä kuitenkin löytyy vaikka mitä kökköä. Kuka näitä tekee? Kuka näitä vielä joutuu maistamaan? Pahimmat ja hauskimmat on edessä. Niin mikä tällä on, niin olisi tulisuusaste seuraavaksi yrittää? No se just se mikä on kädessä, niin se ei ole niin hirveä. Tämä. Miten kuin tuo toinen? Tämä. Se ei ole ihan niin tulinen. Mikä sen jälkeen? Vittu, tuo on aika, tuntuu olevan aika roihu. Olisiko se Bounty nyt? Ei minä tiedä, otetaan se. Otetaan siitä, niin näytetään kameralle. Otahan pähkinä. Carolina Reaper Peanuts. Heat leveli on semmonen 4/6, että ei tää nyt ehkä... Ei se mikään älytö ollut, että... Ihan kun olisi jonkun räkä tullut nenästä. Carolina Reaper ja Ghost Peppers. Tämä tuli ihan mietoa.
Ei se mikään älytö ollut, että minäkin sen pystyy hyvin. No sinähän syöt vaikka... taas vähän aikaa chiliä syönyt. Viimeksi melkein silloin, kun sinä taas tyrkylit jotain. Niin, se oli se minun... Niin, se netnuttisallinke. Niin. Onhan tää tulista. Ainakin keskituista. Ja paperia, jos tarvii. Jos tulee. Rupeaa nenää vuotamaan. Tää on tää ghost pippu. Se on tää kyllä tujua. Jos olisi vaan Karoliina, niin... Se... Joo. Tää on vähän niinku semmonen karkoti. Ois... Hyvä alku nyt te tuli sille. Jos ei tykkää jostain naisesta, niin... Laittaa se... Se ehkä noi sipsit kannattaa. Sipsi kannattaa ottaa tuota toi. Laittaa jonkun Tinder-treffi. Muffari, jos ei tykännykään sitä deitistä, niin kyllä lähtee arhakkaasti ovesta. Vielekut. Sanotaan, että 4/5. Kyllä tämä niinku antaa sitä, mitä pitää. Että en mä oikein niinku... En mä tiedä. Tää taas niinku pähkinä ei maistu missään niinku. Vähän liian tulista. Mä olisin halunnut maistaa sitä pähkinääkin. Sipsit seuraavaksi. Joo, siitä. Siinä ei ole ollenkaan mitään tulisuutta. Tää on vaan, joo, se on ihan normaali sipsi, että se on vaan... Otetaan tätä seuraavaksi. Etipinorihan tää on. Eli kettele sips. Verisuolaa ja mustaa pippuria. Jumalauta tuli väärästä päästä. Puristi eestä, niin tulikin takaa. Oi helvet. Se on vähän kuin itselläkin joskus, on vatsa sekaisin yskäsi, eli tulikin housu. Tulee väärästä päästä. Pitkiä on. Tuoksuu ihan lastulta. Rasvainen tuntuma vähän. Ottaa nenässä toi jotenkin toi chili. Tuli jotenkin tuolla. Nää on ihan hyviä. On ainakin parempia kuin äskeistä. Joo, no, niin kun haluaa katsoa elokuvaa ja chillailla, niin tämmöistä on ihan siihen. Mä sanoisin, että 4/5. Aika tasapainossa. Semmosta jos ei halua tuosta tulisuutta, että semmonen vaan, että vähän... Vähän jotain herkuttelee, niin toi on ihan hyvä siihen. Hitto, tuota räkää vieläkin tulee. Mä sanotaan, että kun ikenessä tuntuu. Kolmesta paikasta hammas poistettu, niin kun ikenessä tuntuu. Ei muuten, mutta nuo ikenet. No. Sit otetaan tämmöstä. Hoppamiehe. Hottia habaneroa. Oi voi. Tulisuus 4/5. Pieni lastu, mutta... Kohta se varmaan tappaa. Ei oo kavi. No kurkkuu se meni. Niillä on tämmönen petas kieltä kirvele. Ja kurkussa tuntuu niinku habanero pitääkin. Niin. Sanotaan, että yhdestä ei niin hirveästi, mutta se kun otti kaksi, niin... No ihan, sanotaan 4/5. No niin, se on hyvä. No poppo vielä arvo onkin pahoja tuotteita, että... Ei niinku, sanotaan, että täysin on varmaan maistaa ensi. Niin, no voi olla ehkä. Toi oli äsken jotenkin tulisempi kuin tämä. Tai sitten vaan molemmat on yhtä tulisia, ei oikein enää vaan huomaa.
ainoa vaihtoehto on oltava vielä tulisempaa, niin sitten se huomaa, että tämä olikin vahvempaa. Mm-hmm. Oho. Jos katsoa tätä tapaa. Ei, kannattaa ehkä varmaan karamelli tehdä. Skorpio. Siinä on kolme erilaista karamellia siellä. Hot candy. Poppa miehen. Oi, voi tulinen makeus sekoitus. Ah, manalan makeiset. No niin, just. Siellä on kolme erilaista, tai jokaista niistä. Ai jokaista. Kyllä, ehdottomasti. Toi varmaan sitten se. No niin, manalan makeiset vähän. Minulla tämä viikaten mies täällä muistaakseni puhelussa. Yes, Jane. Kuopion poikia. Kolmea eri makua. Otetaan pitää yksitelle niitä. Otetaan tällainen sitruunan muotoinen. Tuntuu ensin ihan mukavalta. Minä en uskalla kyllä hirveästi kyllä enää hampailla pureskella, ettei lähde seuraavakin sitten oravaa, kun on vain kaksi hammasta. Aika miellyttävä. Tämä on varmaan semmoinen, kun tämä rusauttaa, niin polttaa. Okei. Takahampala pitää. Niinpä niin. Tämä vähän rupeaa polttaa. Ei hitto, aina joutuu tämmösiä. Ajosko hammas? Vai kauhean rasaan. Minä pistän läskin piikki, jos vielä joku hammas multa lähtee. Aika mukava. Ei se noin semmoisia niin ihan super tulisia nuo ei ole. Väärin näyttää nyt. Siis... Vähän. No, annetaan täällä 4/5. Sitten seuraava väri. Mikä se? Onneksi siinä oli vähän makeuttakin. Tää on musta, tää voi olla paha. Ilmeisesti salaminakkia taitaa olla. No niin, varmaan. Mikähän neljännestä... Nelistä ratsumiehensä tää on, niin on kuolema, rutto ja niin poispäin. Tää on vähän vahvempi. En tykkää. Tulee vähän irvittää. Hymy tulee. Tätä varmuuden vuoksi on höks. On tää vahvempi. Äsken oli jotenkin semmoinen mukava. Hedelmäinen. Niin. No melkein äkäinen kuin anoppi. Tuli siihen, mutta ärsyttävästi menee kurkkuun. Ja semmoisia pippurimaisia. No ei ole minun karkki tää. Alkaa taas nokkavuota. Aatana. Ei oo herveellisiä karkkeja. Oh, annetaan nyt 3/5. Ikeniä polttaa. Eikö te yksi karamelli ollu vielä sinne? Mikä väline on? Oh. Tää on tämmönen viato. Vieton nallekarkin väline. Tää on semmonen makke. Vähän tahmeekin. Rupi olemaan nenä punainen kuin vanhalla D-kulla. Oh. Niistelee. Mitä lähettää, niin siellä on vielä pahempaa tulossa. Jos yksitellen ottaisi jonkun tuotteen kerran, mutta kun ottaa peräkanaa. Niin. Ja 4/5. Eli karamelit oli justiin sitä, mitä sanoikin olevansa.
Otetaan tämä kokonaisarvosana 4/5. Sanotaan, että ei ole mummoja karkkeja. Aika pippurisia jotenkin. Nyt suosittelen välillä ottamaan jotain muuta kuin tulista siihen. Että... Joo, kun tää rupeaa jotenkin tuntuu vähän hengityksessä. Näytetään sitten kameralla, mikä siellä on. Bounty. Bounty Hunter. Raskas on hengitys. Jos loukkaa joku vastaamaton jogurtti hyvä. Mä sanoisin, että sun pitää ostaa joku no, raskas. Ei kerran, kun oli niinka väsymystöistä ja... Niin. Vettä, no nyt tulee räkääkin. Ei tätä kokkosiulta tätä maista helvetti ollenkaan. Maistuu vaan chiliit. Rupesko nyt yhtään maistaa, mutta otti loput sieltä tuuhun. On tää hyvää. No karkit pistää kyllä räkää. Mä sanoisin, näitä kyllä syönyt ennenkin. Mä tykkään kokkos. Itse en. Rasvasta ja kokkosmaidosta. Niin. Mä antaisin 5/5. Hyi. Oot sä irtas mies. Mä tykkään. Ja on mun mielestä ihan lapsista lähtien ihan hyviä. Snickers ja Bountyt on ollut hyviä. Hyi. Ja Keisa. No Keisa on ja Pätkis. Hyvä. Mutta joo. Siinä on kyllä yksi suklaa ja sitten on 3 kovaa siinä lopussa. Mikä suklaa? Ai niin tuo. Tämmönen on vielä jäljellä. Tämmönen. Ja se kannattaa jättää viimeiseksi. Tämmönen, hyvin jättää. Miksi ei voi kahdessa erässä näitä videoita tehdä? Mutta haluatte mä pyörä. Käy vaan viittämättä lisää vettä mukiin. Joo, tää rupeaa kyllä aika ole tyhjä. Vesi on loppuun, ei se loppuun, kun tietyn tulistaa, niin ei se enää auta. Ei se oikeesti auta.